Rami ja Harri ovat nyt studiossa. Suuret etelänmatkaajat. Ekikin siinä näyttää menevän. Harri on nyt puikoissa. Harri, josko kerran Kainu Aakokeille. Josko kerran Kainu Aakokeille. Kyllä se on ihan selvä. Tämä on kyllä Noimailla selviä. Niin selviä sitä lupaista. Mä en ole tällaisessa pöydällä. Ei näe sitä oikeana huolta. Täytyy pistää tuolta vähän referenssiääntä. Kiinnitys ei tainnut olla ihan... Keskustan suurin mööpelikauppa on... Riitta soittaa mainoksia. Lapsituolista soffakalusta. Eikä tarvitse vaan rahaka följottaa, kun Taikon ja juhlista. Pystytään katsomaan. Toi on hyvä. Kaluja Brahen kadua, rouva Virtanen. Aika hyvä spiiri. Joo. Tääkin on kiva mainostaa. Iloinen. Tartu Toivottavasti tää onnistuu. Soita 90500 500. Kerromme miten pääset laivatta mukaan. Oletko se nauhallista? Joo. Toimeen! Ei kun perkele paussi on. Pääsessä Riitta monta. Sitä vaan kuvataan. Joo. Ai Henkkakin tuli tänne. Täytyy varovasti siirtää Henkkaa kohta. Harri on tossa. Ei auta mikään. Tähtäimessä on, ei auta, ei pääse pakoon. No hyvä on. Se on pelännyt sitä aina. Kuvaa Joo. sitten. Joo. Kuvaa sitten. Oikein semmosia pelottavan näköisiä. Voit sä ostaa sen letkuun? Ei, kun mä huomasin itse jälkeenpäin, että se olikin, vika olikin siellä. Näytetään sille. Missä oli vika? Väärässä asennossa oli kuule johdot. Henkka, mutta mä huomasin tossa yhden teknisen semmosen, mitä sä joudut tekemään tuon hiusasetelman takia. Sä et pysty pitämään kuulokkeita ollenkaan päällä. Huomasit sä vasta nyt? Joo, mä en huomannut sen mun leuan alla kuulokkeen, kun ei se voi vetää tätä. Vai niin. Irokeesi menee pilalle vai? Ei, siellä tulee kuolla. Tää vois huomenna lähteä ilman. Tuu sä siinä kuvat, perkele!